Tervepä heidät Marsista. Haiseva hiirenloukku. Tultaa. Siinä SPF. Hei, näyttää siltä, että sä osut johonkin isompaan. Mutta helvetti persettä, jos tapahtuu. En mä tiedä. Mut sen mä vaan sanoin, että nää räjähdykset alkaa väsyttää. Mutta helvetti, se on ranttee. Mä en usko tätä todeksi. Oleks teille kävämää? Hei, no totta helvetissä. Muistaisiko katsotte viimeksi tää videoa? To our country, and you whispered to those in pain, now you belong to heaven, and the stars spell out your name. And it seems to me you lived your life like a candle in the wind, never fading with the sunset when the rain set in. And your footsteps will always fall here along England's greenest hills.